hyvä liiku sieltä. Oi, hyvä Markus just. Noin. Just pientä liikettä koko ajan. Oi, kattoo. Hyvä Markus. Hyvä liikettä. Joo. Oi. Hae kunnon potkut sinne kroppaan vaan. Oi. Just noin. Sieltä vaan. Sieltä vaan. Oi. Just noin. Koko ajan tehdään kun hae potkut. Hae. Oi. Just noin. Sieltä. Torju. Nopea palautus. Just noin. Hae. Oi! No niin, hyvä Markus. Sieltä haet, oi! Just noin! Sieltä, oi! No niin, sieltä vaan. Just enemmän potkuja vaan. Liikettä ja potkuja vaan paljon. Liiku. Markus. Sähäkämpiä potkuja. Hae sähäkämpiä maan. Hae kunnon potkuja. Droppaa mut kunnon. Noin, oi! Just sieltä, oi! Just noin. Sitten vaan mitään. Paljon töitä. Kunnon potkut Markus. Kroppaa potku, noin. Just sieltä, oi! Hae vaan kunnon potkut Markus. Noin. Liiku vaan. Enemmän, potki enemmän. Sieltä vaan potkuimaan. Sieltä, oi! Just noin. Uudestaan. Tota noin. Oi!